Hei vaan kaikille. Se on jälleen Hiitolan Jari seurakunnasta täällä. Terve! Nuori pariskunta oli ostanut talon, joka sijaitsi laajalla omakotialueella. Viimein tuli se kauan odotettu ilta, jolloin ne pääsisivät muuttamaan uuteen kotiinsa. Seuraavana aamuna he nousivat onnellisina ja kiiruhtivat keittiön valmistamaan aamiaista. Aamukahvilla istuessaan he huomasivat, että naapurin rouva oli omalla pihallaan ripustamassa pyykkejään kuivumaan. Huomaatko, miltä naapurin lakanat näyttävät? Vaimo kysyi mieheltään. Nuo pyykit ovat kyllä kaikkia muuta kuin puhtaita. Onkohan hänellä huono pesukone vai käyttääkö hän kenties väärää pesuainetta? Mies vilkaisi ikkunasta ulos. Hän maistoi kahvikupistaan ja haukkasi voi leivästään, mutta ei sanonut mitään. Sama toistui joka kerran, kun vaatteitaan ahkerasti pesevä naapuri ripusti pyykkejään kuivumaan. Nuori vaimo ihmetteli ihmettelemästä päästyään naapurin lakanoiden harmautta. Miten on mahdollista, että joku ei osaa suorittaa kunnolla niin yksinkertaista asiaa kuin vaatteiden pesemistä? Kun pari viikkoa oli kulunut ja nuori vaimo jälleen istui aamiaispöytään, hän koki yllätyksen. Nyt naapurin pyykkinarulla oli roikkumassa hohtavan puhdasta pyykkiä. Hei katso, viimeinkin hän on oppinut pesemään pyykkinsä oikealla tavalla. Kukahan se on mahtanut hänelle vihdoinkin opattaa? Vaimo huudahti. Mies nosti katseensa sanomalehdestä ja sanoi hymyillen. Selitys on paljon yksinkertaisempi kuin arvatkaan. Nousin tänä aamuna tavallista aikaisemmin ja pesin meidän ikkunamme. Monilla meistä, ellei kaikilla, on vähän lainausmerkeissä tarve arvostella toisia. Jotkut harrastavat sitä enemmän, jotkut vähemmän. Jotkut tekevät sitä hiljaa itsekseen, joku sanoo sen välillä liiankin kovaan ääneen muiden kuullen. Kaikki meistä kuitenkin tekevät sitä jollain tasolla ja tavalla. Meidän ei tarvitsisi tehdä niin, mutta kuitenkin teemme. Kenelläkään meistä ei ole niin täydellistä elämää, etteikö ihan meiltä kaikilta löytyisi jotain parannettavaa. Silti haluamme löytää viat ja puutteet vain toisista, emme useinkaan itsestämme. Kauneus on katsojan silmässä, kertoo vanha sanalasku. Valitettavan usein myös naapurin likaiset pyykit johtuvat meidän omista likaista ikkunoistamme. Joka kerran, kun mielesi nousee tarve arvostella ja tuomita toisia, sinun kannattaa ensin tarkistaa, ovatko omat ikkunasi varmasti puhtaita. Tämmöisin ajatuksin toivottelen oman ja seurakunnan puolesta teille kaikille hyvää päivän jatkoa.